kisasta, kisatilanteesta, kisapaikasta, että koska pääsee ratsastamaan. Täällä on niin kuin jokaisessa hallikisassa niin areena aikaa kortilla tietenkin. Eli sen mukaan mennään, mutta et siis normaali kisapäivän rutiini kuluu aamuratsastus aina pieni aamuhölkkää hevosen kanssa ja aikataulu riippuu täysin, mihin aikaan se on mahdollista. Ja sitten sen jälkeen usein on sitten joko molemmille tai ainakin ratsastajalle aamupalan aikaa. Mä jännitin aika paljon, kun mä olin nuorempi poniratsastaja, mutta se on onneksi hävinnyt se jännitys paljolti. Varmaan se on vähän semmoinen asia, että mitä enemmän tekee ja mitä... Okei, ehkä nyt on vähän... Ei pitäisi sanoa, mutta mitä paremmin on valmistautunut, niin sen vähemmän tietenkin jännittää niin kuin joka tapauksessa. Tietysti se on aina näiden kaikkien uusien hevosten kanssa, jotka tulee ekan kerran niin kuin uusiin tilanteisiin, niin se valmistautuminen on. Se voi tehdä ja valmistautua miten hyvin tahansa kotona, mutta sä et tiedä tietysti, mitä sä odotat. Et sellaisenaan se tilanne on jokaisen uuden hevosen kanssa. Se on hevoselle uusi, se on ratsastajalle uusi. Et se on ehkä se jännitysmomentti, että miten se suoritus menee ja vertely menee ja millainen niin kuin yhteissävel löytyy, mutta et, niin kuin sitä kisatilannetta ratsastajana niin mä en onneksi joudu jännittämään. Pitkälti mä oon siinä vaiheessa jo. Oikeastaan se kaikki alkaa niin kuin mun kohdalla. Se suoritus mentaalisesti alkaa niin kuin pari tuntia ennen suoritusta. Et pari tuntia ennen verryttelyä mä oon yleensä aina hevosautossa yksinään ja keskityn. Ja koitan vaan niin kuin saada tavallaan niin kuin kaiken muun pois mielestä ja mennä sen suorituksen pari kertaa läpi. Ja mä rentoutuu. Joskus mä nukun parikymmentä minuuttia tai mutta siis se on tärkeä mulle, että sen toivon saavan, mikä tietysti sit, kun on oppilaita tai asiakkaita mukana, niin se on joskus vähän vaikeeta samoissa kisoissa, kun ne on tietysti, täytyisi olla verkas auttamassa heitä ja silloin se oma keskittyminen tietty on aika rajallista, se oma aika, niin se jää yleensä saamatta, mutta mitä mä mietin sitten, ennen kuin mä menen radalle, niin en oikeastaan mitään, mä oon keskittynyt siihen suoritukseen ja mä pystyn sulkemaan sen koko ympäristön ja sen kaiken muun pois mielestä. Taruna. Ross on hirmu kuuma hevonen Ross on kilpailu nuorena hevosena ja pikkukierroksella jonkun verran, että kilpailukokemus niinku erilaisessa tilanteessa sillä on ja mut se on tosi eri asia olla GP-hevonen kuin olla pikkukierroshevonen tai nuorten hevosten luokkien hevonen niin kuin radalla, että niiden GP-hevosten täytyy tietysti olla paljon skarpimmat ja paljon nopeammin kuulolla ja samaan aikaan paljon kuumempi, että ne pystyy reagoida ratsastajaan, mutta samaan aikaan ne reagoi tietysti yleisöön ja ympäristöön ja siihen kaikkeen muuhun yhtä paljon, että se on yleensä sitten se yhteinen sävel, mikä pitää jossain vaiheessa löytää, ettei se ja toivon, ettei se löytämiseen mene liian kauan, mutta siis Ross on kuuma ja herkkä ja mä veikkaan, että meillä tää on nyt eka isojen poikien kisa meille yhdessä, että mä veikkaan, että muutaman kerran täytyy hakea kokemusta, toivottavasti ei liian montaa kertaa, mutta toivon, että sitten kohti ensi vuoden mestaruuskisoja tai sitten
sitten 2020 mestaruuskisoin, niin se tie olisi vähän tasantunut ja me voidaan suorittaa toivottavasti hyvällä kansainvälisellä tasolla. Kova vastus on, siis nythän on, mä katsoin tuota starttilistaa, niin on tosi kiva, että on monta suomalaista mukana ja on kiva ratsastaa yhdessä kilpaa ja kiva nähdä niin kuin, tietyn sitä treeniä näkee niin kuin, liian vähän, mitä muut tekee ja muut on. Mikäli on niin kuin, aikataulullisesti mahdollista, me yritetään aina tietysti istua verkassa ja katsoa, mitä muut tekee. Yritetään oppia mahdollisimman paljon. Aina saa jotain uusia ideoita, mutta vastus mulle niin on tällä kertaa kyllä löytyy ihan itsestään ja sillä tavalla niin me ollaan no okei, joka tapauksessa mä luulen, että isoin vastus mulla on aina, mä itse, mulla on aina rima aika korkealla ja se on niinku joskus vähän vaikeeta, kun sun tulee koton semmonen olo, että sä et ole ikinä valmis, mutta jossain vaiheessa on sit vaan se piste, kun täytyy sanoa, että nyt kaikki onnistuu kotona tarpeeksi hyvin, että katsotaan miten se onnistuu vieras ympäristössä ja nyt on se hetki, että kyllä se vastus löytyy siitä ympäristöstä nyt tällä hetkellä, eikä niistä kilpakumppaneista. Mä luulen, että jokainen ratsastaa niin hyvin kuin pystyy ja tekee niin hyvän suorituksen kuin pystyy. Ja sen kanssa mennään. Semmoinen pikku juttu mua kiinnostaa, että kun sä tiedät, että se kuvataan niin kuin tuolla areenalla, niin mietit sä esimerkiksi niin kuin sitä kasvun ilmeitä, että kun itse joskus ratsasti helppo D-tä, niin mä huomasin kuvista jälkeenpäin, että mulla oli aivan niin kuin hullunkurisia ilmeitä. Käytitsikö jotenkin niin kuin aikaa sen miettimiseen, että tiedostatko, että kuvataan? En. Niin kuin mä sanoin, mä pystyn sulkemaan, tai oikeastaan automaattisesti suljen sen kaiken ympäristön pois, että se mitä mä tavallaan niinku näen ja missä mä oon, niin on se rata ja ne aitojen sisäpuolet ja niinku kaikki ympärillä on. Eikö vaan se rata on se, missä me ratsataan kanssa kotona joka päivä, kun meillä on 20-60 ulkokenttä tai sisäkenttä, niin se on se tuttu ja se on tavallaan se alue, mikä me tunnetaan ja mitä siinä ympärillä muuttuu, niin se täytyy pystyä sulkemaan pois. Ja sillä tavalla mä henkilökohtaisesti saan itsestäni parhaan suorituksen irti, että mä en mieti yhtään mitään, mitä siellä on ulkopuolella. Että se on vaan se, mitä tapahtuu aitojen sisäpuolella. Todennäköisesti mulla on ihan yhtä hullukurisia ilme. Ja jokaisella on, kun keskittyy ja tulee joku virhe, niin se reagoit jotenkin tai jotain muuta. Kukaan ei vain julkaisi niitä sitten. Niin, no se. En mä tiedä, kyllä mä luulen, että niitä löytyy, kun katsoo ja etsii hulluin ilmeet kaikista. Ja Hurakan on oli mun viime vuonna, oli mun hevonen viime vuonna. Ja oli mulla, olisiko nyt ollut 3, 4, 5 kisat mukana. Ja Hurakan on tosi tosi hyvä hevonen ja kans vasta 10-vuotias. Eli on mahdollisuus mennä moniin mestaruuskisoihin ja siinä mielessä niin kuin heidän tavoitteisiin ja heidän suunnitelmaan niin tosi sopiva hevonen. Se on tietty niin kuin, aina vaikea löytää hevonen, missä on tarpeeksi laatua ja missä on potentiaali niin, että se realisoituu myös kilpahevosena niin kuin useammalle vuodelle. Ja niin kuin, esimerkiksi Hurakanin kanssa, niin sehän on niin kuin käytännössä mahdollista 2 olympialaisiin iän puolesta ja sillä tavalla niin se on heidän ohjelmaan tosi hyvä hevonen. Olisi ollut munkin ohjelmaa, mutta se on tietenkin
kauppiaan täytyy myydä se, mitä ihmiset haluaa ostaa, niin silloin se ei ole aina itsestään niin paljon kiinni, varsinkin jos ne hevoset on niin kuin investoijien tai on muita intressitahoja mukana, niin silloin se on aina sellaista. Totta kai se kilparatsastaja haluaa pitää ne hevoset, ja sitten taas se bisnespuoli täytyy kans luistaa ja täytyy olla realistisen sen suuntaan, että jos mä stoppaisin ja blokkaisin kaikki kaupat, niin eihän mulla olisi investoijia, ketkä sitten taas lähtisi mun mukaan niihin hevosiin ja mahdollistaisi vaikkakin sitten yhden kauden kilpailemisen tai pidemmän projektin niin kuin olympialaisiin asti tai mestaruuskisoihin asti tai jotain muuta. Että se on niin kuin vähän semmoista sen kahden puolen tasapainottelua aina. Toinen mahdollistaa toiseen ja toisinpäin samalla. Isot virheet on tyhmiä, mutta et siis niitä tulee ja ei niin. Että se harmittaa, että yritys valmistautuu ja tehdä parhaansa. Se on sitä, ratsus. Se
sinun oppilaille kävi eilen hurjan näköinen pystynousu. Joo, se oli vähän yllättävää. Se on kans aika herkkä hevonen. Se, mä luulen, että hän ei ihan aavistanut niin kuin, miten paljon se voi reagoida, mutta se on tietty sääli, että se kävi ja ei pitäisi käydä. Joo, näin hevosten kanssa.